erilainen My Day tässä menossa, eli pikkusen kailattiin luita. Sieltä sitten löytyy. Mainostelen tässä, että on saman tien verisuoja, vaikka en saakaan sitä mitään provisiota. Eli Skanssissa olen nyt. Vähän erikoisempi maidei tämä. Palkitsin äsken itseni croissantilla, rosvomaisten croissantilla. Sillä mennään nyt sitten, missä vaiheessa puudutukset lakkaa. Mutta ei kiva kokemus, mutta ei nyt ihan hirvittävän pahakaan. Palaillaan. Täälläkin on jonkinnäköiset jouluvalot täällä Skanssissa. Tuossa kukkakaupan systeemien ohi. Tuolla taustalla tämä Kosken leipomo, jossa kävin nauttimassa noin croissantin. Oikein hyvä sellainen. Ja Rittarin vierestä kautta tuonne autolatauspaikkaan. Olen muutaman kerran käynyt tuolla Rittariskin kahvilla. Ja nyt kävin kyllä tässä Kosken leipomossa. Mielestäni parempi systeemi, mukavampi ympäristökin, mutta nyt jätetään Sittari väliin ja suunnistetaan Paimion kautta Savoon. Näin, autolatauksesta pois. Sittarissakin on menossa Black Friday. Siis tämä olisi Kansin Sittari tietty. Suussa sulavia kakkujamme, muffinsejamme, täytettyjä leipiä, korvapuusteja ja muita herkkuja. Tervetuloa Cafe Graheen. Siinä tuli joku pienet mainospalat kanssa. No, muistitko laittaa lokopeskipeeriä? Joo, totta kai. Me käytetään sitä myös muksujen kanssa. Sitten vielä auto pois täältä koolatauksesta. Tätäs auki niin, että se irtoaa sieltä ja kaapelit mukaan ja luukut kiinni. Ja menoksi sen jälkeen, sano Länni Lenoksi. Toi kaapeli vielä pois.